Kaiken liiketoiminnan ja monen muunkin toiminnan ytimessä on asiakas. Asiakaskeskeisyydestä on paasattu liike-elämässä jo vuosikymmeniä, mutta silti tänäkin päivänä on edelleen kovin helppo törmätä tilanteeseen, jossa asiakas on tyysti unohdettu ja lopputuloksen sanelee enempi palveluntuottajan omat prosessit kuin asiakkaan tarpeet. Juuri tästä syystä, ettemme unohtaisi asiakasta, syntyi myös yksi Business Model Canvasin lisätyökalu Value Proposition Canvas eli arvoehdotuskanvaasi. Sen avulla mennään syvemmälle siihen, kuka asiakas on ja mitä hän oikeasti haluaa ja tarvitsee. Työkalu julkaistiin vuonna 2014, muutama vuosi Business Model Canvasin jälkeen. Sen taustalle vaikuttaa vahvasti Clayton Christensenin ajatus kirjasta The Innovator's Dilemma. Christensen esitti, että asiakkailla on aina jokin tehtävä, jobs to be done, johon ne ikään kuin palkkaavat tuotteen tai palvelun. Esimerkiksi asiakas ei tarvitse porakonetta, vaan reijän seinään. Me voimme siis tarjota asiakkaalle tähän tarpeeseen siihen porakoneen, se on yksi tapa, mutta yhtä hyvin vaikkapa palvelun, jossa joku tekee reijän valmiiksi, tai jopa seinäratkaisun, jossa reijät ovat jo valmiina. Asiakas kun ei ole kiinnostunut pelkästään tuotteesta, vaan siitä, mitä hyötyä hän siitä itse saa ja pystyykö tarjottu tuote tai palvelu ratkaisemaan asiakkaan hommat. Harva meistä kuitenkaan reikiä huvikseen seiniin tekee, vaan jotain tarkoitusta vartenhan ne ovat. Ehkä vaikkapa taulun ripustukseen seinälle, jolloin pääsemmekin jo miettimään tarrakiinnityksiä tai vaikkapa magneetteja. Tapoja on aina monia, tärkeintä on ratkaista asiakkaan homma. VPC:ssä nämä hommat, jobs to be done, ovatkin siis kaiken lähtökohtana. Ensimmäiseksi on ymmärrettävä, että jokaisella asiakkaalla nämä hommat ovat vähän erilaisia. Ensimmäiseksi on siis valittava asiakassegmentti. Yksi asiakasryhmä kerrallaan. Tarpeet ovat eri asia 18-vuotiaalla kuin 78-vuotiaalla. Kun keskitytään yhteen segmenttiin, vältetään one size fits all -tyyppiset ratkaisut. Asiakkaan hommien, joita myös tehtäviksi voi sanoa, tyyppejä voi olla muutamia erilaisia. Ensimmäisenä on toiminnalliset tehtävät. Esimerkiksi nälän poistaminen tai matkustaminen johonkin tiettyyn paikkaan. Toiseksi voi olla sosiaalisia tehtäviä, esimerkiksi vaikka tietyn statuksen saavuttaminen omassa vertaisryhmässä. Kolmanneksi meillä on tunteellisia tehtäviä, esimerkiksi turvallisuuden tai ilon tunne. Neljänneksi meillä on vielä avustavia tehtäviä, esimerkiksi vaikkapa ostoprosessin helppous, vertailu erilaisten tarjousten välillä, räätälöinti tai vaikkapa tuotteen vaihto. Pyrimme siis ymmärtämään asiakasta laajemmin, jotta tuotteemme voi tarjota asiakkaalle kiinnostavan yhdistelmän arvoa. Vaikkapa ulkotakin perimmäinen syy on suojata meitä säältä, kylmyydeltä, tuulelta ja vedeltä. Ovat kuitenkin asiakkaan tarpeet paljon laajemmat kuin nämä pelkästään fysiologiset seikat. Jollekin tietynlainen takin väri voi olla iloa tuottava asia tai luksusbrändi statusta korostava. Jollekin voi olla tarve lisäsuojaukselle, kuten vaikkapa takin palonkestävyydelle. Eräänkävijä tai rakennusalan ammattilainen voi tarvita paljon taskuja ja ripustuslenkkejä. Lentomatkustaja voi arvostaa takin helppoa pakattavuutta. Asiakkaan hommat siis vaihtelevat ja yksittäisten asioiden sijaan on hyvä tunnistaa, että jokaisella asiakkaalla on ensisijaisen tarpeen lisäksi myös muita hommia, joihin tuotteemme tai palvelumme voivat vastata. Koska tilaa meidän kanvaspohjassa ei ole kertoa kaikkea mahdollista, tulee sen vuoksi huomio kiinnittää siihen, mitkä hommat ovat oikeasti merkityksellisiä, ne, joissa epäonnistuminen tuottaa asiakkaalle harmia tai sellaisia, joista asiakas on valmis maksamaan reilusti. Toinen arvioitava asia on konteksti. Ruuan valmistus kotona on hyvin erilainen tilanne kuin ruuan valmistus vaikkapa leirinuotiolla. Perustarve on sama, poistaa nälkä, mutta eri tilanteessa on asiakkaalle hyvin erilaiset tarpeet, niin käytännöllisellä tasolla kuin muullakin tasolla. Kun meillä on hahmotus, kuka on meidän asiakas ja minkälaisia hommia asiakkaalla on tehtävänään, voimme siirtyä lakanalla täyttämään muut kohdat.
Ensimmäinen kohta on kipukohdat. Mitä esteitä, huolia tai ongelmia tehtävän suorittamiseen liittyy? Toinen on hyödyt. Mitä asiakas toivoo saavuttavansa? Mitä lisäarvoa hän etsii? Molemmat kohdat liittyvät asiakkaan hommiin. Seuraavaksi voimme siirtyä Canvasin vasemmalle puolelle eli Value-mapin puolelle. Siellä listaamme meidän omat tuotteet ja palvelut. Me kuvailemme erinäköiset hyödyntuojat, miten tuote vastaa asiakkaan toivomiin hyötyihin. Ja lisäksi kuvaamme kivun lievittäjät, miten tuote tai palvelu poistaa asiakkaan esteitä tai riskejä. Tämän jälkeen arvioidaan, kuinka hyvin nämä vastaavat asiakkaan odotuksiin. Eli syntyy fit, yhteensopivuus. Ja lopulta oletuksia ei pidä vain kirjata paperille, ne täytyy tietysti testata. Validointi voi tarkoittaa prototyyppejä, haastatteluja, mittareita tai pilotointeja. Hieman monimutkaisen kuulosta, mutta ehkä tässäkin esimerkki auttaa ymmärtämään. Otetaanpa esimerkki. Valmis ruokapaketti. Annetaan sen nimeksi Fresh Box. Asiakassegmenttinä meillä on ruuhkavuosia elävä vanhempi, jonka tehtävänä on tehdä terveellistä arkiruokaa koko perheelle. Tärkeimmiksi hommiksi voidaan listata ajan säästäminen, kauppareissujen vähentäminen ja budjetissa pysyminen. Tärkeitä kohtia kaikki. Tavoiteltuja hyötyjä ovat enemmän vapaa-aikaa, vaihtelua ruokiin ja ennakoitavat kustannukset. Puolestaan kipukohtia tyypillisesti ovat jatkuva mitä tänään syödään, stressi, ruokahävikki, lasten nirsoilu uusien ruokien kanssa. Freshbox on viikoittain toimittava resepti- ja raaka-aineboksi, jossa kaikki annokset valmistuvat alle 30 minuutissa ja sopivat koko perheen makuun. Hyödyntuojia ovat silloin. Toimitusikkuna sopii aina perheen omiin aikatauluihin. Meillä on vaihtuvia sesonkiruokia ja teemaviikkoja resepteissä. Ja ostoksista kertyy bonuspisteitä, joita voi käyttää vaikkapa uusien boksien tai vaikkapa jälkiruokien hommaamiseen. Kivunlievittäjiä taas ovat ravitsemusterapeutin suunnittelemat ruokalistat. Ruoka on näin ollen aina terveellistä. Täsmämittaiset annoskoot ei enää synny hävikkiä. Ja myös säädettävät maustevaihtoehdot takaavat sen, että ruoka maistuu lapsillekin. Näin syntyy ratkaisu, joka vastaa aidosti asiakkaan hommiin, huoliin ja toiveisiin. Yhteenvetona siis. Value Proposition Canvas, VPC, ei keskity siihen, miten liiketoimintamalli teknisesti toimii, vaan siihen, miten se vastaa asiakkaan tarpeisiin. VPCstä me syötämme asioita Business Model Canvasin arvoehdotukseen ja asiakaskohdan laatikkoon. Hyvä arvoehdotus rakentuu syvällisestä asiakasymmärryksestä. Tämä työkalu ei ole ehkä aivan yhtä yksiselitteinen kuin moni muu työpohja, mutta sanoisin itse, että kun VPCn idean sisäistää, siitä tulee todella tehokas väline asiakaslähtöisen arvon rakentamiseen. Kannattaa kokeilla kuvaamalla omat asiakkaasi. Saatat löytää nopeasti jotain, mitä et ehkä ollut aikaisemmin ajatellutkaan.